Alkaa olla aika raaka keli täällä. Onko tässä enää mitään järkiä? Mutta ei täältä niin vaan voi tulla poiskaan. Täällä ollaan hangilla taas. Kaamos on laskeutunut pohjoiseen ja pakkasta alkaa olla viiksimittarin mukaan semmonen 20. Ja tämän pitäisi olla tämän reissun lämpimin päivä. Tuossa justiin eilen kahtois uutisia, niin he meinasivat, että pohjoiseen tulossa jopa -50 astetta ensi viikolla. Ei 30, ei 40, vaan -50. Joo. No, todennäköisestihän semmoset -40 pakkaset voi olla aika harvassa täällä, mutta yli 30 päästään kyllä varmasti. Tämä reissu onkin suunniteltu sillä, että jos sitä koittaisi aina yönsä nukkua autiotuvilla. Elikkä nyt ollaan menossa kohti Kevoa. Ja ensimmäinen etappi olisi Ruktajärven autiotupa. Ja semmonen vinkki kaikille, että vaikka suunnittelisitte vaelluksenne sillä, että mennään tuvalta tuvalle, ollaan lämpimässä joka yö, niin varautukaa sekä varusteiden puolesta että varsinkin henkisesti siihen, että teltassa saattaa joutua yöpymään. Silloin kun siihen on valmiiksi varautunut henkisesti, niin se ei tunnu yhtään niin pahalta. Yksinään en kokonaan täällä ole. Mulla on 2 kaveria mukana. Juhani hiihtää jossakin tuolla mun eessä ja Mari jossakin jonkun matkaa tuolla mun takana. Mennään tässä nyt ainakin tämä reissu alaku, niin sammaa kelekkaurraa ja sitten jossakin vaiheessa hajotaan toisimme. Mielenkiintoisen lisämausteen tähän reissuun tuo myös tuo perässä kulkeva uusi ahkio. Kävin sen nimittäin hakemassa tuosta, voi sanoa, melkein naapuripitäjästä Lumijoelta justiin reissua edeltävänä iltana. Elikkä siellä kulkee nyt aito Suomessa käsin tehty JR27. Se muoviahkio, mikä mulla on ollut monta vuotta, oranssi parispulukka. Mulla on ollut niitä itse asiassa 2, kun ensimmäinen kuluu puhki. Niin se on ollut ihan hyvä. Se on halapa ja se on kevyt, helppo itse tuunata, mutta kyllähän siinä tosiaan harmittaa se, että se tahtoo pehmeässä hangessa varsinkin niin kaatuilla. Ja sitten se joutuu pakkaa aika korkeaksi, kun mullakin roipetta aina liian paljon on. Niin nyt tää JR27 on sitten pikkusen pitempi ja tilaavampi. Eihän mulla tälle reissulle vielä ole ihan hirveästi mitään reittisuunnitelmia. Että no, tuo Kevo-alue tietenkin tunnetaan sitä paikallisesta Grand Canyonista. Katsotaan nyt, että käynkö sitä kattelemassa. Mutta nyt hiihellään sinne Ruktajärvelle ensimmäiseksi yöksi ja katsotaan sitten, miten reissu jatkuu. Hei hei! Miten menee? Mulla menee hyvin. Onko kylmä? Ei, välillä on hiihtänyt ilman hanskoja. Onko susta tullut mursu? Toinen torahapuski katkenut. Mutta katsotko tuota taivaanruntaa? Joo, se on aika hieno. Aika siisti. Hiihdetään vähän väärään suuntaan. Joo, mutta hiihdetään oikeaan suuntaan kuitenkin. Joo. Päästiinpähän ainakin tänne Luomusjärville asti. Tästä ei ole nyt sitten kun Sivanko jättää tää järven selkää.
Mutta ei kyllä niinkö suksi ei luista ollenkaan. Nyt on jotenkin tuo pakkaslumi niin tahamia. Toki siellä nousukarvat tekee taas tehtävänsä, mutta ei niinkö minkäännäköistä liukua. Roktajärvi. Näyttäisi, että täällä on muutama muukin vaeltaja liikenteessä. Komia aamu tänään. Oltiin tuossa porukalla yötä Ruktajärven tuvalla. Siinä oli 3 helsinkiläistä meidän lisäksi. Nyt sitten tänään kaikki aikoo hiihellä suoraan tuonne Njauko-Aivin autiotuvalle. Minä tässä vähän mietin. Mullahan ei sinänsä ole mitään ketään vastaan, etes helsinkiläisiä. Mutta ajattelin, että vois tehdä semmosen pienen oman lenkin tuossa ja hiihellä Akukammille, mutta siinä välillä sitten viettää joku telttayö. Tuntuu ihan pähkähullulta näillä kelleillä miettiä semmoista, mutta kyllä mä tiedän, että mä tarkenen sitten kun vaan teltan saa pystyyn. Tämähän tässä on nyt niinkö Paistunturin erämaata. Tämä hiihtelee. Vieressä on se Kevon luonnonpuisto, joka on varsinkin kesäaikaa tosi suosittu vaelluskohde. Mutta koska se on luonnonpuisto, niin siellähän ei saa kulkea muuta kuin niitä merkittyjä reittejä, paitsi sitten talvella. Mutta edelleen telttailua on sillä lailla rajoitettu, että se on sallittu vain muutamilla merkityillä paikoilla siellä. Siis hyvä tässä on, että nyt kun nousee tuonne tunturiin, niin siellähän saattaa olla jopa 10 astetta lämpimämpää kuin tuolla allalla tai laakson pohjalla. Täällä on aika lämmin täällä yllällä. Ei oo varmaan kuin 20 pakkasta. Mä oon nyt täällä oikeasti ypöyksi. Ja on aivan hiljasta. Hankikantokin on pääasiassa hyvää. Ei tämä silti nopeaa tämä meikäläisen meno oo. Mutta ei mulla oo mikään kiire tässä. Nyt naatitaan. Hiihän tässä paraikaa semmoista sivurinnettä, että muovipulukka olisi kaatunut jo monta kertaa, mutta siellä se puinen kaveri, niin ei vielä mitään. Tuossa kohtaa, missä aina muovipulukka meinaisi kaatua, niin tuo vaan pikkusen matkaa luisuu tonne alaspäin ja jatkaa matkaa pystyssä. 1 piste sille. Alkaa olla aika raaka keli täällä. Onko tässä enää mitään järkiä? Mutta ei täältä niin vaan voi tulla poiskaan. No, ei oo ainakaan sääskiä. En tiedä itkiskö vaan naurasko. Kyllä täällä melko lailla vinkka käy täällä tunturissa.
Ja se kohtaa aika leiriytyä. Eikö pääse ylös mukaan? Tulee nyt sieltä. Kyllä minä luulen, että tämä oli nyt tämän päivän osalta tässä. Onneksi ei enää tuule ihan hirveästi. Revoon tuli. Kyllä tässä on jo sisulla menty. Oi että mukava päästä lämpimään. Ihana tuo pensakeiti kyllä tämmöisellä kelillä. Jotakin kertoo noista olosuhteista tuolla ylhäällä se, että minä päähydyin loppuillan hiihtää untuva takki päälle. Ja oli aivan hyvä, ei tullut hiki. Jotenkin tosi hiasta oli tuo meno. Vasen jalkakin alkoi tuossa vihottelemaan. Lonkan koukistaja tai joku särkeä polovea sitten. On ollut kyllä seikkailu. Vuosikinhan tässä vaihtuu tuossa muutaman tunnin päästä, niin sen kunniaksi vähän nakkeja ja ranskan poppuja. On muuten jäiset nakit. Enkä puhu pelkästään näistä, mitä mä pilikon. On tuota ketsuppia täältä jollakin pelillä. Ketsuppikökkäreitä. Niin mikä se oli se puhe alakureissusta, että mä koitan kaikki yöt nukkua tuvilla. Täällä sitä ollaan. Mutta minä en jaksa odottaa tässä vuoden vaihtumista, vaan rupian koisimaan, että ei muuta kuin hyvää uutta vuotta. Ei oo mikään lämmin enää. Tää vaan yrittää päästä liikkeelle ja suunnata sinne akukammille. En tiedä ilman tätä pensakeitintä, niin oiskohan mulla enää sormia ollenkaan. Ja tuuleekin vielä. Tästä tulee raaka päivä. Että saata kuvaa robottimodella laittaa kamppeet kassaan ja lähteä matkaan. Mahtavaa, kun nyt on vähän tilavampi ahkio, niin helpompi pakata kyllä. Telttakin oli jo sen verran kerännyt jäätä ja kosteutta, että tilavuus oli melkein tuplaantunut. No ei nyt ehkä ihan ole, mutta... Verrattuna eiliseen, niin
Pakkasta on vähän enemmän, mutta tuulta onneksi vähän vähemmän. Mutta kyllä tämä on niinku ihan eri homma tällainen päivänvalolla mennä. Kyllä oli eilen välillä usko aika koetuksella tuolla, kun keskellä pimeyttä menee ja elektroniikka ei niinkö toimi. Kamera-akkuja pitää lämmittää tuolla kinttaan sisällä ja GPS ei meinaa pysyä päällä, valittelee pakkasta mukaan. Siellä meikä paino pimeydessä, välillä koitti kepsillä, välillä koitti kännykällä kattoo, tarkistaa sijaintia, mutta kyllä se niinkö suunnistaminen oli hyvin pitkälti pohjan tähän ja tuulen suunnan varassa. Nyt vaikka täällä ei lämmin enää olekaan, niin on tämä nyt paljon mukavampaa tällä valosalla. Ja on nättiä, voi mieletön on nättiä. Aivan uskomattoman hienoja nuo lumeen kuoruttamat tunturikoivut. Ja nämä kaamuksen värit. Ai että. Mutta jos sitä nyt illaksi pääsisi sinne Akukammille. Hyvällä tuurilla siellä Juhani tai Mario lämmittämässä sitä. Vähän niin kuin mulla roikkuisi jotakin tuosta. Perillä. Huhhuh. Onneksi täällä on lämmin tupa. Se oli semmonen telttailuekskursio. Aivan hirviää, mutta aivan hirviää hienoa. Voi kauja. Joo, toi Mikko tuli tupaan hetki sitten ja... Miltäs tuntuu, Mikko? Kyllä se nälkä tällä lähtee. Onko tämä klisee? Myönnä pois, oot katteellinen. Ehkä vähän. Tämä Akukammihan on siitä siisti paikka, että ulkoa katsottuna tosiaan niin tämähän on kammi. Mutta kammeista poiketen, mitä ne yleensä on, niin tämä on todella tupaamainen. Lämpiää hyvin ja on sillä niin viihtyisä ja hyvää kuntoinen. Täällä on jopa panostettu tähän sisustukseen. Pasara. Naulattu siihen kiinni. Tosi siisti sisustuselementti. Kohan sitten tämä eväs alkas olla. No, kyllä ne makaronit on jo pehmenneet. Juhanihan se lähti jatkaan tästä jo matkaa, mutta minä pidän tässä välipäivän. Jotenkin niin on tuo vasen jalka kippeytynyt, että nytkin tuntuu siltä, niin kuin silloin olisi tänään hiihetty 20 kilometriä, vaikka minä en ole käynyt kuin tuossa vessassa asti kävelemässä tänään. Jotenkin tosi jumissa vaan. Tää toivon, että se huomiseksi vertyy tai täältä voi olla aika ikävä lähteä kotiin päin.
Moi! Uskomatonta. Nää on jotenkin niinku joulupukkia. Niinkö? Joo. Onko ahkio toiminut hyvin? Ahkio on toiminut kyllä hyvin mulla. Ei oo yhtään ollut ongelmia tämän puupulukan kanssa. Onko nähnyt revontulia? Oli! Revontuliakin oli tuossa parina yönä. Mä täältä kauempaa katsoin, että joo, tuolla on jotakin rakkakivikkoa, että mä otan siitä niin kuin suunnan ja mä tähtäsin siihen rakkakivikkoon, mutta siinä olikin poroja ja ne liikkuu. Tässä rupesi tuulemaan paljon kovempaa. Mä menisin oikeasti kaatua. Että se oli niin kuin tosi, mä käytin sauvoja siihen, että mä pysyn pystyssä. Se oli tosi kova tuuli. Hyvin kyllä huomaa, että täällä alempana suolla niin pakkanen kiristyy. Tää yrittää nousta tuonne ylemmäksi. Siellä kantaa hankikki paremmin. Mahtaa olla yli 30. No siinäpä se nyt on. Kevo on kanjoni. Wow. Ei tuommoisia hirveästi muualta meiltä päin löydykään. Mutta täytyy sanoa, että hirviän kauan minä en tässä joudu ihmettelemään, koska ei ole mikään semmonen miellyttävä keli. Aika semmonen kylmä ja vähän puhaltelee tuo tuuli. Mutta ei oo sääskiä. Näin se alkaa tämäkin reissu nyt lähestyä loppua. En kyllä tiedä millä adjektiivilla tätä reissua kuvaisi. Ei se ole se kuvaaminen tuolla kamerallakaan ollut kauhean helppoa. Ollut yksi kaikkein kylmimpiä reissuja ikinä. Sehän tarkoittaa sitä, että ei tuo elektroniikkapelaa pitää akkuja lämmittää, linssit jäätyy, sormet jäätyy, se on ehkä pahin. Mutta se kova pakkanen tarkoittaa myös sitä, että on aivan uskomattoman komiat kelit. Oi mielet. Tuo ahkiokin tuolla niin on kyllä toiminut tosi hyvin. Ei mitään ongelmia sen kanssa. Ei oo kaatunut ollenkaan. Ehkä jos jotakin siitä pitäisi keksiä, niin jos se olisi 5 senttiä leviämpi, niin se olisi helpompi pakata tiiviisti.
Nyt joutuu laittamaan keitinlaatikkoa ja jotenkin nyssäköitä pittuussuuntaan sinne. Ei saa poikittaa, mutta taas sitten kun se on kapea malli, niin se seuraa kyllä hiihtourassa tosi nätisti. Sitähän siinä on ajateltu. Eikä lähde siellä urassa niin nousemaan ja kaatuilemaan niin kuin muovipulukka tekee. Nyt sitten tästä on tarkoitus hiihellä vaan tonne tien varteen ja toivoa, että vielä auto lähtee käyntiin. Voi mielet. On ollut kyllä taas. No niin, näytä meille Honda, mistä sinut on tehty. Ei vielä lähtenyt. 25 sanoit on pakkasta. No niin, läheppä käy. Painan. No niin! Vähän piti suostutella, mutta ei, lähti niinku palaa mun alta. No ei ihan. No ei ihan. Voi sanoa, että on aika raaka keli. Ei oo mikään semmonen ihastuttava video missään tämä. Kaadu! Kaikkea minä täällä teenkin tämän video ette, voi ette. Ei mennä kameratkaan enää pysyä päällä. Menee hankalaksi. Joo, ihan hyvältä näyttää. Tai siis ei näytä hyvältä koskaan. Mutta aivan hullu homma yrittää kuvata ja säästää näppejä, ettei ne jäätyisi aivan. I find your lack of faith disturbing.